en ole ihan varma. Pikkusen kuuma maalivahti, että saattaa lähteä aavistelemaan. Kannattaisi katsoa loppuun asti. Joku niistä lähtee pelaamaan varman päälle ja panemaan varmaa sisäsyrjää, joka jää 1,5 metriä veskasta metrin korkuseksi. Kun ottaa ne kiinni, niin se riittää. Ei tarvitse tehdä ihmepelastuksia. Olenik asettuu maaliin ja Suomen joukkueen kippari. Sparvo on ollut varma näissä. Hyvä potkutekniikka ja kanttia löytyy. Halmstad PK:n pelaaja. Onnistui siis karsinoissa tehden 3 maalia. Ja nyt tässä ratkaisevista ratkaisevimmassa aloittaa rangaistuspotkukilpailu. Sparv tykittää Suomelle maalin. Se oli varmaan varma maali. Marko Stankovic lähtee keskiympyrästä liikkeelle. Tärkeintä on saada hyvä aloitus. Ensimmäinen veikkaus Itävallan ampujasta menee lapaan. Veritas-stadionilla. Yleensä varmimmat vetäjät pannaan alkuun. Täytyy pysyä mukana siinä. Maanoja tulee katselemaan Stankovicia silmiin, mutta keli osoittaa Suomen veskarin takaisin maaliviivalle. Stankovic, joka teki varsinaisella peliajalla Itävallan tämän päivän ainokaisen. Ensimmäinen laukoja punapaitaisilta. Etu peittää paljon. Maanoja hakee tuon pallon. Maltto katsoo pitkään mihin tulee ja sitten leveäksi. Erinomainen Maanojalta. Katso mistä hän hakee sen. Poimii aivan. Se on iso peskan etu. Torjunta. Se ei ollut checkää, se oli haettu. Loistavaa torjunta Tomi Maanojalta. Seuraavaksi. Nyt on Maanoja kuuma. Tollaisen torjunnan jälkeen niin ei sinne mene mikään. Suomalaisista asettu ampumaan Joni Aho. Oli yksi vaihtoehto. Interi... On kanttia, on teknisesti hyvä pelaaja, mutta on varmaan tärkeimmässä vedossa ikinä. Aho pallon takana, lähtee hitaasti liikkeelle, tulee laittaa! Kylmä viilee! Kanttia riittää. Ei huimaa nuorukaista! Kiiko on kylmä pelaaja. Beichler... Jos oli Vasara kuuma, niin nyt oli Kiiko kylmä. Beichler vaihdosta kentälle 90 minuutin jälkeen tullut hyökkääjä. Stumgrasin pelaaja on kovan paikan edessä. Hänen täytyy tehdä, mikäli Itävalta meinaa toiveenrippe pitää ylhäällä. Maanoja ottaa tämänkin. Väilen laukoo tekee varman maalin. Hyvä veto. Hyvä ei veto. Asiaa, vaikka olisi ollut samassa kulmassa, on niin kova. Maata pitkin, että tonne ei kerkeä kukaan. Daniel Beichler tekee Itävallalle rangaistuspotkukilpailussa avausmaalin, kun Stankovic on epäkerrosena. Kokko on niitä kans, millä kantti epäonnistunut. Kestää. Alexander Boris Kokko. Boris haluaa tehdä maaleja, se haluaa vetää rankkarit, se haluaa vetää mitä vaan. Saadat sen tehdä maaleja. No niin. Kantti kestää kyllä. Kokko lähtee liikkeelle tekemään oman häkin. Varmemmin maali. Ei Borisella mitään hermoja ole. Boris panee palloja sisään, kun on pakko. Kylmäpäinen ratkaisu. Seuraavaksi Veli Kavlak. Kavlakilla on hyvä potkutekniikka. Jos pystyy tekemään teknisesti hyvän suorituksen, sitä ei saa kiinni. Mutta tämä on hermopaikka ja katsotaan, miten nyt onnistuu. Kavlak tiukassa paikassa. Kavlak vetää täältä ohi. Maanoja vastassa. Kavlak ampuu keskeltä kovaa. Kyllä epävarmuutta. No, kovaa ja keskeltä. Kovaa ja keskellä on sellainen, ei ole ihan varma, että mitä on tekemässä. Maanoja meinaa saada kättä mukaan, mutta aivan ei ole niin lujaa on Kavlak ampumassa. FC Floran mies Juha Hakola. Seuraavana laukomassa. Tämä sisään niin me ollaan jatkossa. Hakolalla paikka. Hakola tekee varman. Kuka sitten ampuukin viimeisen, niin saa olla pelkästään sankari. Ja siinä mä uskon, että me ollaan vahvoilla. Me ollaan niin vahvoilla nyt henkisesti. Seuraava laukoja on Mihail Madl. Vaihtomies myös kentälle kesken peli tullut Austria Wienin pelaaja. Meidän viimeisellä vetäjällä menetään sisään. Ei ole mitään väliä. Silloin tulee vaan sankari ja se on sellainen tilanne, mihin jokainen meidän pelaaja haluaa. Ja mä oon
mistä jatkoon. Otapa nyt Maro ja tämä kiinni. Maro lähtee liikkeelle laukoon. Uskomaton se on, tämä on aivan hieno suuri. Kaikki pelaajat on tehnyt jotain sellaista, mihin harva uskoo. Kuohuviinit kylmään, nyt on aika korkeaa. Tämä on Suomen jalkapallohistorian tähän asti kovin juttu. Naisten EM, totta kai se on hieno, mutta sanotaan miesten puolella ainakin tämä on kovin juttu. Ja tämä joukkue ansaitsee sen. Kyllä, tämä päivä kyllä on esimerkki siitä. Se, mistä noustaan tänään voittoon, niin kyllä ovat pikkuuhkajat. Jos on puhuttu pitkin matkaa siitä, että joukkue pystyy venymään, niin tänään se tulee 120 minuutin sekä rankkarikilpailun myötä selväksi. Tämä on iso hatunnosto Rivelle, iso hatunnosto koko jengille, taustalle, kaikille, jotka tuossa on ollut mukana jollain tavalla. Ojasta noustaan. Suomen jalkapalloilu hyppää yhden askeleen eteenpäin 14. päivänä lokakuuta 2008. Tää vetää sanattomaksi. Tää on... Nyt rupeaa muuten Kimmo prässäämään, että teepä nyt syvä analyysi kamppailusta. Ei voi. Ei tässä paljon analyysiä pysty tekemään. Tää oli